Tervetuloa tähän ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Tänään jännittävien vaiheiden jälkeen ottelussa Jyppeli kanssa loppuratkaisu jatkoajalla 4-3. Lähdetään liikkeelle vierasjoukkueen päävalmentajan kommenteista. Petri Matikainen, ole hyvä. Onnittelut kotijoukkueelle. Kyllä oli vaikea ilta tänään. No kaikki näki sen. Me ei oltu tänään yksinkertaisesti vaan valmiita tuohon alkuun. Ja vaikka me sitä painotettiin, mutta joskus käy näin. Oli kyllä vaikea ensimmäinen erä ja ei se siitä tietysti pikkusen se parani, mutta kyllä se niin kuin kaiken kaikkiaan, kun se lähtee väärälle raiteelle, niin kyllä sitä on vaikea oikaista kesken pelin, mutta siihen mä oon tyytyväinen, että jos on vaikea ilta ja kun on vaikea ilta, niin jollakin tavalla me pystyttiin kaivaa taas tänään, että me tultiin takaa 3-0, oltiin perässä ja Näytti aika synkältä. Tuntuu, että tästä tulee murska lukemat kotijoukkoille, mutta toisin kävi. Löydettiin keinoja, joitakin keinoja, että päästiin pelin päälle. Oli jopa paikat laittaa pelipakettiin jatkoajalla ainakin. Ja piste on tärkeä ja se on tärkeä prosessi meille, että me ei luovuteta kesken. Tietysti kotijoukkoilla oli laatupaikkoja paljon tänään ja meillä oli Hovinen pelasi hyvän pelin. Valitettavasti taas jouduin vetämään oman maalivahdin pois ja tietyllä tavalla hän joutui kantamaan sen vastuun siitä, vaikka ne ei hänen maaleja ollutkaan, mutta herätelläkseni joukkuetta, niin taas täytyy tehdä näin. Ja siitäkin pitää päästä eroon tulevaisuudessa, jos meinataan jotakin pärjätä tässä liigassa. Kiitos. Kiitoksia Petu ja sitten Jyp ja Marko Virtanen. Kiitos. Joo, tuossa päivän mittaan oikeastaan vasta vähän ennen pelin alkua tiettiin varmuudella, ketä saadaan tuonne rosteriin, että haastava lähtö. Ja sitä kautta sitten niin kuin painotettiin oikeasti ensimmäisen erän tärkeyttä ja peliin tuloa, että me saadaan hyvä ensimmäinen erä pelattua. Ja siinä kyllä onnistuttiin täydellisesti, voi sanoa jopa vähän liiankin hyvin, sit kun miettii sitä toiseen erään, vaikka tiedettiin, että vastustaja tulee varmasti nostaa tasoa siihen toiseen erään ja peli ei ole noin selkeätä välttämättä niin kuin koko ajan tai noin helppoa, että kaikki onnistuu niin kuin siinä ensimmäisessä, mutta ei ihan, ehkä se oli jopa uudenlainen tilanne tietyille pelaajille, että ei ihan osattu käsitellä sitä tilannetta siinä, mutta se mikä oli tärkeää, niin vaikka lähelle tuli peli kanssa, niin ei annettu periksi kuitenkin, sillä se mitä tuosta joukkueesta lähtee, niin se jäi tuonne kentälle ja tietenkin siinä olisi ollut jokunen sellainen paikka, mistä se oli läpiajo ja taisi olla Nenosellakin siinä ylivoimalla suht hyvä paikka, että olisi se 4-2 olisi tarvittu, että olisi saatu happea, että kyllä tietyt kaverit on tuolla niin kuin, on todella kovilla, että viimeinen erä 3 kenttää sen jälkeen, kun Salonen ei enää pelannut sentterinä ja äärimmäisen ylpeä joukkueesta tuosta. 2 uutta liigapelaajaa saatiin ja sitten vielä 1 uusi liigamaalin tekijä sinne, että ei kai sitä voi liigauraa ton paremmin aloittaa. Että kiitokset joukkueelle kovassa taistelusta ja onneksi saatiin tämä kotivoitto vähän aikaisemmin kuin se edellinen. Kiitos. Kiitoksia, sitten kysymyksiä valmentajille. Vaikka ei valmentajien silmään varmasti tällainen vähän hurlum hei peli ole se aina se miellyttävin, mutta kuitenkin sen verran hieno dramaattinen viihdepommi. Otetaanpa ensimmäistä kertaa tälle kaudelle herroittelukäyttöön. Herra Matikainen ensimmäisenä. Kuinka usein tulee tuollaisia herätyksiä käytettyä, että heitetään kokonainen vitja koppiin ja sieltähän kaverit se tulivat toiseen erään ja tekivät myös pari maalia? No hyvin harvoja, eikä se. Siinä nyt ei ketään niin kuin syytetä. Jotain täytyy tehdä, että joukkue rupeaa prosessoimaan ja rupeaa miettimään, että mitäs on tullut tehtyä ja jotakin keinoja, että päästäisiin takaisin peliin. Se oli tällä kertaa näin. Se tietysti onnistui kyllä, että kaverit teki pari maalia toiseen erään. Mutta kauhea pelihän se oli niin kuin valmentajan näkökulmasta. Varmaan kumpikin valmentaja. Puolikas sydäri on kummallakin. Vaikka katsojat tykkäsivät, me ei. Aivan varmasti näin. Sitten
herra Virtanen, niin kuinkas paljon vaatii työtä, kun kokoonpano pitää raapia kasaan, niin mitä asioita voi korostaa muuta kuin sitä pelin alkua, kun siellä on paljon uusia koostumuksia melkein pelistä toiseen? No, ajatus täytyy pysyä jokaisella yksilöllä kasassa, että sä et lähde miettimään sitä liikaa sitä tilannetta, kun ei se auta yhtään mitään. Ainoa, mihin sä voit vaikuttaa, niin on se sun oma tekeminen ja sitä kautta lähestyä peli. Ensin tulee se ja sen jälkeen tulee sun kentällinen pelikaverit ja sitten joukkue. Sieltä se vaan pikkuhiljaa rupeaa niin kuin muodostua se kokonaisuus ja sitä ajattelua, sitä pitää niin kuin pystyä vaan niin kuin pitää kasassa koko ajan. Sitten molemmilta herroilta tuosta 3-3 Tivolista. Voiko siihen joukkuetta oikein mitenkään valmistaa? No kai siinä joitakin juttuja on, mutta kyllä se aikamoista Tivolia oli varsinkin tänään. Että paikkoja tuli kummallekin solkenaan. Joo, kyllä se on, siinä on niin paljon semmoisia muuttuvia nopeita tekijöitä. Se on hyvin paljon oivaltamista myös se pelaaminen, että koska ja aika hankala. Sanotaan, että siinä se, kyllä te tiedätte, hyvät pihapelaajat, niin ne on tuossa parhaimmillaan. Sitten vielä näin lopuksi, niin Jypin loukkaantumisosastosta, niin hurja, jaha, täällä lentelee jo mikitkin, hurja määrä porukkaa siellä tällä hetkellä, onko mitään helpotusta noin sunnuntaihin mennessä jo tulossa? Mitä pystyy sanomaan? En osaa sanoa kyllä yhtään, että tiettyjen pelaajien kohdalla päivä kerrallaan, mutta ei ole nyt mitään ainakaan ryntäystä tulossa. Sitten muita kysymyksiä valmentajille. Niitä kun ei ole, toivotetaan Pelikanssille hyvää kotimatkaa. Lehdistötilaisuus jatkuu kahden Jyppelään kanssa paikan päällä Jani Tuppurainen ja Kalle Saramäki. Otetaan uudestaan. Jatketaan lehdistötilaisuutta nyt kahden Jyppelään kanssa paikan päällä Kalle Saramäki ja Jani Tuppurainen. Sanotaanko, että kaksi miestä nyt, jotka oli aika avainroolissa tän illan pelissä, mutta lähdetään Kalle liikkeelle susta. Toi oli ehkä semmoinen niin kuin kiekkoelämän yhdenlainen tuhkimotarina. 12 aikaan puhelinsoitto, että pelaat tänään liigassa. Ensimmäinen vaihto, ensimmäinen tilanne, ensimmäinen läpiajo, ensimmäinen liigamaali. Voiko sitä hienommin Jyppi-uraansa aloittaa? No, ei sitä ehkä voi, että sai enemmän puristukset pois siitä sitten. Toiseen vaihtoon, että kun se tuli heti siihen, mutta ei sitä oikein paremmin pysty aloittamaan. No varmasti fiiliksiä monenlaisia on tänään ristellyt pään sisällä. Lähdetään ensin liikkeelle siitä, että minkälaiset oli tunnelmat, kun toi soitto tuli puolen päivän aikaa, että illalla boksiin. No tosi innostunut, että on aina silleen seurannut pienenä, että tonne olisi niin kuin mahtava päästä joskus pelaamaan. Ja tänään kun sanottiin, että pelaat, niin kyllähän siinä niin kuin alkoi vähän jännittää, että tänään pääsee sitten askiin. Miten jätkät otti kopissa vastaan, kun sinne sitten tulit? No ihan loistavasti, ei mitään moitteita. No sitten tosiaan toi ensimmäinen peli tuli Synergeränä jäälle, niin minkälaiset tunnelmat siinä hetkellä oli, kun niitä ensimmäisiä vetoja lähdettiin vetämään yleisö edessä? No en mä oikein tiedä. Jännitti vaan aika paljon, että yritin tehdä sitä omaa hommaa, mitä niin kuin olen tehnyt tuolla akatemiassa, että sen kautta peruspelaamista periaatteessa. No näitä Ahvenjärven loistavan työn hedelmiä on tällä kaudella saatu paljon nähdä täällä liigan puolella. Akatemian jätkistä on uskomaton apu tässä käsittämättömästä loukkaussumassa, mikä meitä on vaivannut nyt tällä kaudella, niin jos pitää verrata akatemian pelejä liigan pelejä, varmaan tilanteet tulee vähän nopeammin ja pikkusen on isompaa kokeneempaa äijäkin vastassa, mutta mitä muuta sieltä löytyy eroavaisuuksia? No justiin tuo, että ne tilanteet tulee nopeammin, pitää olla niin kuin ehkä tylympi jossain vaiheessa, että ei voi kuljetella siinä ja menetellä siinä sinisten päällä. Ei voi kyllä niin kuin mestiksessäkään sen puoleen, mutta että kyllä ne vastustaja niin kuin rokottaa sitten kovalla prosentilla, jos siihen yhtään jää siihen viivojen päälle ne kiekot. No sitten Jani, tänään varmaan paras ensimmäinen erä, mitä on Synergialla tällä kaudella nähty. 3-0 taulu. Joo, oltiin valmiita kaikki pelaamaan tänään. Ja, hyvä henki saatiin siitä päälle, mutta sitten kävi se perinteinen ja otettiin sitten vähän tyhmiin paikkojen jäähyä ja pari virhettä siihen. Ja
vastustaja pääsi mukaan peliin, että totta kai se on helpompi tulla tuolta takaa, kun ei ole mitään tavallaan hävittävää enää, että voi lyödä kaikki vähän riskilläkin pelata. Että. Mutta hyvin, hyvin sitkeänä oltiin ja loistavaa taistelua oli loppuun asti. No toi lopun 3-3 jatkoaika, minkälaisia tuntemuksia herättää toi uusi systeemi? No saa ainakin luistella, että mikäs tossa, ei varmaan valmentajia hirveä unelma ole, että mennään läpi ajoon, mutta varmaan yleisö viihtyy. No yleisön silmään se näytti kyllä äärimmäisen hyvältä aivan varmasti ja sitä viihdyttäviä ja sykähdyttäviä tilanteita riitti paljoltakin. Miten pelsu tänään, oliko peli kans odotetunlainen? Vähän oli alkuun tietenkin, kun saatiin ne maalit siinä ja päästiin pelin päälle, niin oli vähän lukossa, mutta sitten alkoi parantaa ottelu edetessä ja oli just semmoinen, niin ennakoitiinkin, että on vaikea vastustaja, ohjailee paljon kiekkoja päätyy ja tulee kovalla paineella. Että yritettiin löytää lääkkeitä siihen ja välillä onnistuttiin ja välillä ei. Että ihan just semmoinen kuin tiedettiin. No sitten yksi asia, mikä varmasti tulee näkymään tässä tilanteessa on se, että noita jätkiä on paljon poissa. Se ei voi olla näkymättä. Kolmella kentällä mentiin kolmas erään. Miltä se näyttää sun silmään? Et varmaan itsekään on tämmöisessä tilanteessa ollut urasi aikana, että näin paljon avainukkoja poissa. No onhan se aika käsittämätöntä, että 10 jätkää puuttuu kokoonpanosta, mutta tämmöisiä nuoria janttereita tulee sisään, niin sehän on mainio juttu seuralle ja pojat pääsee pelaamaan kunnon pelejä ja saa sitä kokemusta sieltä ja vastaavat hyvin huutoon, että pitkä on kausi ja kaikkia tarvitaan, että sitä ei tiedä. Playereissa tulee loukkaantumisia, niin sitten on pojat valmiina taas pelaa. Huomenna homma jatkuu sillä tavalla, että tämä retkiryhmä suuntaa kohti Oulua ja sunnuntaina pelataan sitten Kärppiä vastaan. Minkälaiset on molemmilla tuntemukset tulevasta pelistä? Aika kova mittari on varmasti Kalle tulossa. No kyllä, eikä siinä kun lyö sitten kamat niskaan, jos käsky tulee ja koittaa tehdä samaa mitä tänään teki. No ei mitään, mukavahan se on Ouluun lähteä katsoa paljonko siellä on lunta. Että. Eikä siinä, mä lähden poilleen näyttämään kaupunkiin. Se on ehkä se asia, mitä tässä vähän pelättiinkin, mutta on se hyvä, että on kuitenkin kaksi paikallisopasta sinä ja Taake siellä sitten paikan päällä. Kysymyksiä pelaajille? Allun kanssa juteltiin jo tuolla alakerrassa sen verran, että kysytään ainoastaan ne loppuun Kallelta. Salmio, Hotakainen, Virtanen ja Saramäki, kaikkia yhdistää se, että jossakin vaiheessa Jyppäkatemian C on ollut rinnassa ainakin jonkun aikaa. Tehdäänpäs nyt sitten tutuksi seuraava mies, että kuka sieltä seuraavaksi voi sitten akatemiasta nousta näihin hommiin. Nimittäin kävin tuossa hallin käytävillä ensimmäisen erälkeen kyselemässä, että kuinka tuttu mies on Saramäki, niin ei kuulemma ollut, nyt on, mutta tehdään selväksi se seuraava. Kuka sieltä voisi nousta? No taitaa olla Lehtosen Valtterilla tällä hetkellä C-rinnassa, että eiköhän sama kaava jatkuu, niin sieltä sitten hän tuu seuraavaksi. Selvä. Sieltä seuraava nimi nyt mieleen, niin ei tarvitse sitten arvuutella enää seuraavan matsin jälkeen. Tämmöistä kiekkoviidettä tarjoltiin tänään perjantaina ja tämä homma jatkuu ensi viikon torstaina 26.11. Silloin vastassa on Rauman Lukko ja dynaamisesti hinnoittelut liput on myynnissä nyt, joten Kipin Kapin hakemaan omasi.